sitten sanoisi, että wow, huikeaa. Nyt liitoksista se ratkeaa. No ei nyt ihan vielä, sitten vasta kun ne tulokset ratkeaa. Niin, me olemme nimittäin ratkaisun hetkellä aivan tuossa tuokiossa ratkeaa voittaja soittaja. Sen päättää ja julistaa kansainvälisen tuomariston puheenjohtaja Richard Galliano. So, Mr. Galliano, please, we all wait. Who is the winner of Primus Ikalinen? C'est une situation terrible parce que en plus, comme je dis toujours, la compétition et la musique, c'est deux choses vraiment antithétiques, c'est-à-dire à l'opposé, quoi. Tilanne on aivan kamala, sillä musiikki ja kilpailu ovat aivan vastakkaisia asioita toisillensa. Bien sûr, j'aurais envie de les mettre tous les deux ex aequo, mais bon, il faut départager. Alors, quelque part, je vais peut-être. J'aime beaucoup l'attitude musicale de Idoya, on dit comme ça, parce qu'elle a cherché le dialogue musical tout le long du duo et non pas le duel. Elle a cherché le dialogue. Erittäin, erittäin mielelläni tietysti antaisin heille molemmille ensimmäisen palkinnon, mutta kun nyt täytyy tehdä ero, niin pidän erittäin paljon Idan musikaalisesta asennoitumisesta ja siitä, kuinka hän haki musikaalista kontaktia. Et dans toutes ses interprétations, j'ai remarqué qu'elle a plus écouté l'orchestre qui l'accompagnait que elle-même. Et c'est l'attitude que j'ai toujours moi avec les orchestres avec lesquels je joue. Tämän illan soitossaan olen koko illan kuullut hänen kontaktin ottoa ja kuinka hän kuunteli orkesteria soittaessaan. Si un vainqueur ce soir, c'est quelqu'un, enfin, je crois que c'est elle, sincèrement. Si je laisse parler mon cœur, c'est vraiment Idoya. Sydämeni. Mais Alex est un accordoniste magnifique, je le conseille vraiment de continuer à jouer sa musique et il a vraiment une très belle carrière devant lui, j'en suis certain. Sydämeni sanoo, että se on Idoya, mutta haluan rohkaista myös Alexia urallaan ja todella hän on erittäin hyvä muusikko, paljon musikaalisuutta ja temperamenttia. Että onnittelen molempia, mutta tänä iltana sydämeni kertoo, että se on Idoya. Ensimmäisen kansainvälisen primusikaalisen kilpailun voittaja on Idoya Laburu. Paljon onnea. Congratulations, Idoya Laburu. Palkinnoksi voittaja saa primusikaalinen pokaalin ja voittosekin, jonka luovuttaa opetusministeriön ylijohtaja Riitta Kaivosoja. Olkaa hyvä. Please welcome back to the stage all the candidates. Tervetuloa takaisin kaikki huikeat osanottajat. No siitäpäs nyt selvittiin kuule Kimmo. Niin me selvittiin ja voimme sanoa, että Primus Ikalinen oli tänään parempi kuin koskaan. Kyllä kunnia ja kiitokset kuuluvat ennen kaikkea meidän hienolle solisteillemme, orkesterille, vaikean tehtävän suorittaneelle tuomaristolle ja teille, hyvä yleisö. Kyllä, kiitokset katsojat täällä Ikaalisissa ja siellä kotikatsomoissa. Ja illan päättävät nämä huikeat soittajat Tikon tunnelmissa. Oikein kaunista illan jatkoa. Näkemiin. Näkemiin. Good night. Good night.